Se turnauspäivä jo aukeaa, jos vieläkin mahdollista, lämpimämpänä kuin eilinen. Täällä Siltamäessä pelaavat sekä tytöt että pojat ja täältä löydämme myöskin päivän joukkueen Etelä-Espoon Pallon 89 syntyneet juniorit. Keskittyminen lähtee tästä hetkestä eteenpäin itse peliin, eikä mihinkään muuhun. Pelkästään Mikke ja kumppanit siitä. Eli tähän... Onks mäkin? Mitä? Juostaanko me sinne? Okei, hyvä. Hei, ja sit samat kantoja kehiin. Hei, nyt tullaan. Nyt kaikki muut asiat pois. Vähän aikaa. Niin. Lähdetään mennä pelimään. Laitetaan tuolta. Ja kuka on peikannut mun kassi? Niin, mä en mutta se oli mun. Hei, kaikella kunnioituksella vastustajaa kohtaan taas kerran hyvä maalintekoharjoitus. Näissä harjoituksissa ei tarvii jonottaa. Treeneissä on vaikea tehdä mielekkäitä maalintekotreenejä. Nyt harjoitellaan sitä, pelinomaisia tilanteita koko ajan. Eiks niin? Näin ja tässä vierellä Etelä-Espoon Pallon valmentaja Mitri Pakkanen. Kerro vähän alkuun, että millaista joukkueesta on kysymys? Kyseessä on Espa eli Etelä-Espoon Pallo, D13 ikäluokka. Pojat on syntynyt 89. Hyviä yksilöitä, suhteellisen tavoitteellinen ryhmä yksilötasolla. Jos yksilöt menestyy, niin sen jälkeen joukkuekin menestyy. Tai sanotaan niin, että jos yksilöt kehittyy, niin joukkue menestyy. Ymmärsin, että pojat on pelannut aika pitkään yhdessä. Pojat ja tietysti yksi tyttö, joka myöskin erikoisuutena joukkueessa löytyy, mutta historiaa löytyy. Joo, runko on ollut pitkään yhdessä ja tosiaan Noora Räty tyttönä mukana ikäluokkansa Suomen huippua tytöissä ja pelasi kesäkuussa Pohjola Cupissa vuotta vanhempien tyttöjen kanssa. Siis Pohjola Cup on piirijoukkueiden välinen turnaus, valtakunnallinen ja sanotaan tämmöinen monilahjakkuus, harrastaa myös muita lajeja. Mutta runko on pysynyt pitkään yhdessä. Itse on ollut mukana vasta parisen kuukautta, että tulin kesken kauden. Ja mikä sai tähän jengiin sinut valmentajaksi tulemaan? Espan edeltäjä eli Matinkylän Mahti on mun oma kasvattajaseura. Ja tietysti sydän näytti keltavihreäseen suuntaan ja entinen valmentaja halusi jäädä vähän taustalle, niin pyysin mukaan ja mietin vähän aikaa ja päätin lähteä ja en ole katunut kyllä hetkeäkään. Mitri, sinut tunnetaan Veikka ja kolumneista suurena italialaisen jalkapallon ja italialaisen kulttuurikin ystävänä. Näkyykö se tässä Espaan
89 joukkueessa jotenkin? Mä korjaan heti alkuun. Mä en ole italialaisen jalkapallon suuri ystävä. Mulla on siellä suosikkiseura, mutta en tykkää välttämättä sikäläisestä pelitavasta hirveästi. Toivottavasti italialaiset opit ei näy hirveästi tässä Espan pelaamisessa. Mun mielestä semmonen joka tasolla, varsinkin junnuissa, negatiivinen ajattelutapa, niin en haluaisi tuoda sitä puolta Italiasta. Tietysti sielläkin tehdään asioita paljon hyvin, että ehkä niinku yksilötaidoissa sieltä olisi opittavaa, mutta tehdään myös niiden asioiden eteen harjoituksissa duunia. Entäs sitten, kun joukkueen väri on kuitenkin vihreä ja keltaista maailmanmestarin väri, niin näkyykö tuo Brasilia jotenkin tässä joukkueessa? En osaa sanoa, en ole miettinyt edes. Hyvä, jos pojat itse ajattelee niin, tai saa siitä jotain kimmokkeita, niin aina parempi. Mikä se on sellainen, jos ajatellaan sitä tiivistettynä, sitä omaa valmennusideologiaa ja filosofiaa, niin mikä se olisi? Rohkea, aktiivinen pelitapa, monipuolista hyökkäämistä, rohkeata, aggressiivista puolustamista. Nämä nyt on näitä korulauseita tietysti, mitä moni muukin sanoo, mutta sanotaan semmoinen sekä hyökkäys- että puolustuspelissä rohkeus, aktiivisuus, aloitteellisuus. Että jos omissa soi, niin toivottavasti myös vastustajan päässä tehdään sit maalipari enemmän. Jotenkin kun tuossa seurasi ottelua, niin heijastui sellainen tietty kurinalaisuus noista otteista. Pelattiin tiettyä pelisysteemiä ja maalin jälkeen esimerkiksi niin nuo tuuletukset niin ne olivat aika vaisuja. Johtuuko se siitä, että olet nimenomaan tästä asiasta puhunut tai oliko tämä niin helppo matsi vaan? Mä en tiedä, mä oon käsittänyt kakkosvalmentajan puheista, että joukkue on tottunut menestymään ja tottunut voittamaan pelejä ja turnauksia aika paljon. Et ehkä semmonen, en mä tiedä voiko tämän ikäisistä käyttää sanaa virkamiesmäisyys, mutta joskus ehkä näkyy, mikä tietysti välttämättä ei ole hyvä asia. Et missään nimessä mä en ole kieltänyt juhlimasta tai käyttämästä omia ajatuksia tai mielikuvitusta. Et on tietty raami, minkä mukaan toimitaan ja sitten sen jälkeen saa käyttää niin paljon, mitä enemmän niin sen parempi omaa mielikuvitusta ja omia ajatuksia. Muutenkin pyritään sopimaan joukkueen yhteisistä pelisäännöistä yhdessä. Parempi, jos pelaajat pystyy itse sopimaan asioita kuin niin, että mä tuun kertomaan, mitä tehdään. Et aika pitkälle se, mitä kentällä tapahtuu ja se, mitä tapahtuu kentän ulkopuolella, on mun ehdottamia juttuja, mutta pelaajat on sitten päättänyt, että otetaanko ne mukaan vai ei. Ja kyllä yhdessä ollaan aika paljon sovittu. Mites Mitri, omat tavoitteet Fudis-valmentajana ja sitten tietysti tavoitteet tämän Espan joukkueen suhteen? Espan joukkueen suhteen tämä on muutaman kuukauden juttu mulle vaan, että toivottavasti mä pystyn auttamaan mahdollisimman montaa pelaajaa eteenpäin niin, että ne pääsis urallaan eteenpäin niin pitkälle kuin ne itse haluaa ja omat valmennustavoitteet vähän samansuuntaisia, että niin pitkälle kuin paukut riittää, että kiinnostaa kyllä ammatillisestikin paljon. Mitä aluksi viittasit Veikkaajaan, niin toimittajan työ on mielekästä siksi, että sitä pystyy katsomaan myös valmentajan kannalta treenejä ja pelejä. Et se on oikeastaan suuri syy, miksi mä oon nyt siellä tekemässä mitä teen. Palataan vielä loppuun tähän pääasiaan, eli Helsinki Cupiin, niin mitä se sinulle merkitsee ja varmaan nuoruusvuodelta tulee paljon muistoja mieleen, niin mikä on se merkitys tämä Helsinki Cup sinulle? Hyvä kysymys. Mä luulen, että pääkaupunkiseutulaisille yleensä Helsinki Cup on merkittävämpi kuin muille. Paljon kuulee turnauksen pelillistä ja kilpailullista tasoa arvostellaan aika paljon ja he ovat ihan oikeassa ja kriitikot, jotka niitä tekee. Ehkä jonkin verran turnauksen puhtaasti pelillinen taso on pudonnut, mutta Hesa Cup on Hesa Cup ja se merkitsee paljon helsinkiläisille ja espoolaisille ja pääkaupunkiseutulaisille yleensä. Se on täysin ainutlaatuinen turnaus meille, jotka on itse pelannut sitä. Ja me just puhuttiin kakkosvalmentajan kanssa ennen peliä, että mistään muusta turnauksesta putoaminen ei harmita yhtä paljon kuin Hesa Cupista. Vaikka tavoitteet onkin muualla kuin voittaa jokainen peli, ajatellaan yksilöiden kehittymistä ja muuta, mutta Hesa Cup tekee poikkeuksen ehkä vähän siinä suhteessa, ollakseni rehellinen. Näin, ja tässä on sitten Etelä-Espoon palloon joukkue, ja äsken oli matsi, se päättyi aika hienosti. Entäs sitten muuten, tässä on joukkueen kapteeni, kerro nimesi ensin. Sami Huvinen, numero 7. Sami ja numero 7, mitäs tää Helsinki Cup, onko se kiva turnaus?
Kyllä se on ihan loistava turnaus. Kyllä. Loistava turnaus. Mikä sun nimi on? Joonas Vuorivirta, Joo. numero 21. Joonas ja numero 21. Mites sitten Helsinki Cup muuten, onko teillä mennyt pelit hyvin? Joo, on meni ihan hyvin. Se eka peli oli vaan vähän huono. Kuinka paljon te olette pelannut täällä, eli montako kertaa olette osallistunut Helsinki Cupiin? Kai 4. kerta tää. Onko kaikille 4. kerta? On. No te olette aika kokeneita Helsingin Cupin kävijöitä sitten. Mikä se on paras asia tässä Helsingin Cupissa? No silleen kun on joukkueen kanssa yhdessä puuhaa kaikkea pelaa hyviä pelejä. Onko tässä jotain eroa, jos verrataan ihan normaaliin sarjamatseihin, niin tässä näissä Hesa Cupin matseissa? Täällä on vähän enemmän tasoeroja näissä matseissa kyllä. Niin näkyykö se tuossa äskeisessäkin ottelussa? Näkyy aika selvästi. Te nyt ajatellaan, että olette varmaan menossa jatkoon ja tulee noin kovat loppupelit, niin ootteko te valmiina sinne? Totta kai. Mehän jyrrätään kaikki. Tähän jyräätte kaikki. Nyt on 1 tappio tästä alkusarjasta jo alle. Te hävisitte vissiin HJK:lle taisi käydä niin, mutta korjataanko se asia sitten noissa loppupeleissä? Joo, tietenkin, ei me niille enää hävitä. Mites sinne kävi sitten niin siinä alkusarjan matsissa, että häviö tuli? Ties oli eka matsi ja vähän kipseissä oltiin ja ei pelattu niin kuin muuten hyvin. En mä tiedä, jotain siinä meni mönkään. No niin, tässä on vieressä Noora Räty, joka pelaa myöskin Etelä-Espoon Pallossa ja on joukkueen ainut tyttöpelaaja, mikä on aika harvinaista tietysti, joku nyt pelataan 13-vuotiaassa. Mites Noora, miten sun oma jalkapalloura, miten se lähti käyntiin? No joskus pienen halusin pelaa, kun mun velikin pelasi, niin sit mä ajattelin, että mäkin menen pelaan, niin sit mä aloin vaan pelaa ja menin futiskouluun ja sit eka mä pelasin Hongassa ja sit mä tulin tähän Espoon. Kattelin tossa, että sä pelaat tuossa keskikentällä ja rakennat, syöttelet paljon ja teet sitä peliä. Onko se sellainen rooli, minkä mä ymmärsin ja oikein? Joo, on se, mutta mä oon myös maalivahti tai mä oon näissä kovemmissa peleissä aina maalissa. Ai jaa, että onko se maalivahdin juttu niin kuin sun ykköshommassa? Joo. No sit sä oot varmaan aika hyvä maalivahti, koska mä katsoin, että sä oot todella hyvä pelaaja myöskin. Mites poikien taso, onko se kovempi kuin tuolla, kun sä pelaat noita tyttöjen kovia pelejä? No on se aika paljon, mutta kun mä olin Pohjola Cupissa, niin ei se siellä ollut sit hirveän paljon kovempaa, että olin ihan yhtä hyviä kuin nämä pojatkin. Onko tullut koskaan pojilta mitään, kun sä pelaat tuolla poikia vastaan, niin tullut mitään sellaista kommenttia, että mitä se tyttö siellä pelaa tai jotain muuta ikävää? Ei ole tullut mitään. Kaikki kuitenkin tietää, että ne pelaa siellä, niin ei sieltä ole tullut mitään kommentteja. Kaikki on suhtautunut ihan hyvin ja viimeistään siinä vaiheessa, kun sä oot pistänyt ne niin sanotusti nippuun, niin ne on huomannut, että se on tosi kova pelaaja, vai onko niin käynyt? Joo. Mites kun pelataan näitä 13-vuotiaiden matseja, niin pelataanko täällä jo ihan tosissaan ja onko tavoitteet jossain huipulla? No ei ole mitään. Täällä pelataan aika tosissaan, mutta ei ole tavoitteita missään huipulla, kun mä pelaan aika monia muutakin lajeja. Jaa, mitäs ne on? No jääkiekkoa, sit mä ratsastan ja golfaa. Sulla on tosi monipuolinen toi lajin valikoima. Mites talvella sitten tietysti pelataan jääkiekkoa ja kesät fudista, mutta onko tämä fudis kuitenkin semmoinen ykköslaji? No ei, kaikki on yhtä samalla tasolla, että sit valitsee jonkun, missä on kaikista parhaat mahdollisuudet.